Just sen tosissaan teltan pystyyn tuossa. Aivan älytön tuuli. Aivan älytön tuuli. Tää teltta hyppii tässä paikalla. Ja joka paikasta myös sen nitona kiinni niin hyvin kuin sua, mutta toivotatte pitää. Huomenta. Siellä pohjassa jotta möryä, ei oo hirmu isoja, mutta täällä sitä kulkee ollaan. Bunkersissa ja pihalla on semmonen puuskissa semmonen 9 metriä tuuli ja iltapäivästä saattaa olla jopa 12-15. Että aika rajusti tää pomppii paikallaan tässä, vaikka mä oon joka puolta sen ulkopuoltakin kiinni laittanut ja muuta, mutta vähän no ei sen pitäisi sitä, ei mihinkäs sitä lähde, mutta kun on hyvin jäähän ruuvattu kiinni, mutta kyllä tää tutisoo aika mukavasti kun tulleksi. Viieltä heräsin tosissaan tuossa ja siinä puurot naamariin ja illalla kaikki pisti valaamiksi ja ajattelin, että tähän nyt tullut kaluu. Niin ajattelin, kun huomenna on aurinkopäivä ja huomennakin tuulee, huomenna on kylmempi kuin se pakastaa, niin ajattelin, että tuunpahan tänne vaikka huono keli ja otan kunnolla tän bunkkerin testin, kun kovaa keliä kahotaan miten se rokkaa. Tämmössä keli räntää sattaa kaatamalla ja tuulo on aivan täyvelle, niin mikäs sen parempi kuin istut tässä ja senkin tähän, kun puru vielä on, niin kalaa syö nimittäin tämmösenä päivänä pikkusen paremmin. Tästä en tiedä syökö tässä. Tällä hetkellä näyttää aika passiiviselta. Kello on vähän yli 7. Ihan hyvissä ajoinkin ollaan täällä, mutta tällä hetkellä näyttää heikolta. Mutta huomenna aurinko paistaa, niin arveli huomenna ei ainakaan, vaikka olisi parempi keli, niin kalloa ei se ole ainakaan. Että kylmä ja tuuli, niin ei se mukava se. Mutta katsotaan. Käyvätkö me kurkkaamassa, miltä sillä pihalla näyttää. Tuiko tuloa? Räntäjaskat sisällä. Onpa pahan näköinen keli. Tää ottaa pahasti ilmaa, kun aukas on ton luukun. Kehto hirveesti pitte auki tuota. No. Ei mitään, kahalta mitäs päivä tuo tullessa, onko tyrskyssä kalaa syönnillä. Tervetuloa vaan uuden videon pariin ja jos oot hei uus siellä puolella, niin otahan kanava tilauksen tuosta alta napsottamalla ja kellonkuvasta ilmoitukset päälle, niin pärähtää aina viesti kun videota paukkuu pihalle. Mutta nyt käyvää onkimaan. Jaa, sitten on tullut ensimmäinen fiskaa. Voi kun sinä olet kaveri pieni. Wrong way. Tuommoista sileppuha siinä on paljonkin. No jo tullaa seuraava, kun vitsi kun tää on tätä pienempää sorttia. Me don't like this lilla sortti. Härnätäänhän vähän tuolta. Etkö ota? No ei ota. Ei sinne mitään. No, mimmonen poika. Sieltähän tuli ihan hyvä poika.
Hyvä poika. Tu tulis lisseletä poika. Rohkeasti vain, rohkeasti vain. Vitsi kun tuolla alempana on ne paremmat kalat, mut kun ei jää. Ei jäänyt perkitti, se olisi ollut ihan ok, ok. Ok fiska, ok fiska. Kyllä tuuleksi rajuusti. Vitsi kun tuli niin älytön hiki tuossa alussa, niin meinaa kylmä olla nyt koko ajan. Koko ajan, kun tää on tää haalarikin semmonen, että ei pahemmin hengitessä, kun jää märkä tuonne, niin se on märkä koko ajan. Se on. Vitsi se on. No iholla kiinni se on märkä niinku koko ajan, kun se jää märäksi. Ei oikein. Ei oo oikein hyvää. Ei niinku mitään. Yks pien ahven tullut tässä. On hiljasta. Kyllä tuossa kaloja näkyy joo, mutta ei hyö ota mihinkään. Ihmetellään. Mökki pysyy toistaiseksi vielä suojana siinä. Nyt nytkö ne on vasta aktivoitu? No ihan hyvää kala. Ihan ok. Se ei alakanan syönti auringon noustessa, vaan se alkoikin tälle. Kello 9 vai mitä sitä nyt? Mulla oli oikein toukkaraisia nyt. Pirkuttilainen. Joo, ei oo toukkaraisia. Tykkään nuo kaverit, että on noita toukkia ihan pirustettuissa. Mut sit taas tätä ei kelepuuta missään pystypiliikki. Pystypiliikki ja tuommonen Fire Tiger Morri, niin se ei kelepa, kun se on vaan tuo yksi ja ainut. Ja ei saa pystypiliikkiä olla. Oi! Oi ja ei! Oi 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 oi, nyt tuolla. Aha. Eipä näy muut. Mistäköhän johtuu? Mistäköhän johtuu? Tuolla on ruvennut pakastamaan. Tuntuu selvästi, kun on kylmempi. Mä oon nyt kovaaks tuo jäänpinta. Aamulla oli ihan semmonen loskamärkä kakka. Ei. Ei. On ne ronkeleita. Ei hyvää. Mitähän tälle peltolle? Ei nää isoja oo. Ai ai. On kova keli. Siinä on pari kallaa mitä tuli. Teltta hytisö ja pomppi ja paukkuja.
kylmätkin tahtoo olla, se puhaltaa tuota alta vähän. Se on niin kovaa tuo tuuli. Vitsi. Kalla on koko ajan alla, mut ei mihinkään, ei jikiin, ei tasuriin. Jikille ja tasurilla sen saa innostumaan kaikkia värejä kokeilua, ei. Sit ainut sit puottaa morri sinne, sit kun se on saanut liikkeelle, se ottaa se joku yks tai kaks kallaa siihen morriin ja se osti siihen. Ja on haastavaa, on haastavaa. Vitsi. Hui. Saa nähdä miten pitkään tällä jaksaa istua. Tuli nyt kunnon kalaa, että ei sitä olisi mennyt käsistä pois. Ai perkele. Kaloja on, mutta ei. On, mutta ei. On, mutta ei. Olipas kovaa tälle. Ja pien kala. Siellä onkin semmonen parvi, että sieltä seasta ei näe yhtään mitään. Ei tarkoittaa, ei. Sun pitää se ymmärtää. Mä sanon hei. No. Oh no. Oh no. How it's possible. Oh no. Jaa, siitä tullaan fiuska. Joku mamma ahven tuolla pohjassa. Pohjassa kellottaa, eikä tuule tänne. Tuo jos ei ota, tulee kyllä semmoista vaan. Sillä on nälää. Ja eihän se ota. Pohjista nousuu 12 metristä 8 metriä ihan innolla ja ei. Siinä muutama kala on ja tuota kyllä kohtaa aika lähtee. Ei ota mihinkään, on niin passiivinen tuo kala. Aina saa aktivoitua jollain jikillä tai tasurilla ja sit kun ottaa morri perään, siitä saa ehkä yhden just ottamaan. Siellä ne vaeltaa pitkin pohjaa. Ei syönti, ei mitään tietoa syönnistä. Joo. Siellä jotkut hullut kävelee kans ongelle tuolla kaukana. Kaukana näkyy. Kyllä täytyy sanoa, että respektit niille, ketkä tämmössä kelissä lähtee. Kyllä en ihe olisi lähtenyt tätä telttaa, jos oli ei hyvä. Kahto vielä vähän aikaa, sit lähtee pois. Saa nähdä miten tän teltan kanssa. Pitää nuo kiilot tuolla kiinni ja sit pyrkitä kassaan tai tuo paketti tuohon muohon. Ja sit vasta ottaa ne irti, niin ei katsota sitten mihinkään. No niin, sieltähän tuli ihan kunnon ahve. Hyvä. Komia ahve. Nyt vähän niinku aktivoitu. Kello on ehkä, että vähän yli 11. Yksi toukka tuossa ennen, mutta kyllähän on näkyy tuota tulla. Hirveesti on pientä kallaa pohja tää.
oikein tuommoinen rypäs. Ja sitten seasta nousee yksi uskalias vahvasti nousee ja ottaa kiinni, pääsee irti. Ai. Ja hyvän kalan menetys, se sattuu. No niin, se on päivä takana, tää Novi-ilta heräsi ja vähän ennen säätintä oli tässä teltta pystyssä ja aamupäivä oltu, se on puolen päivän maita ja heikolla näyttö, niin eiköhän tässä lähetä poikki. Tää on kätevä, kun tässä on näitä tuommoisia säilytyslokeroita, mulla on hanskaa tuolla ja ikkunoista voi kahdella pihalle tosissaan. Tuonne sitä lähetään taivaltamaan seuraavaksi.